niin kiitän Etelä-Pohjanmaan vapaustuvien perinneyhdistystä sen tilaisuuden järjestämisestä ja kylän seuraa tähän tilan, hienon tilan käyttämisestä. Ja mukava nähdä, että on näin paljon asiasta kiinnostuneita. Mutta lähdetään liikkeelle lyhyesti. Ensin mä kerron pikkusen tästä työstä, mitä mitä mä oon tehnyt eli tää on harrastus mulle. No, vuonna 82 lähtin Helsinkiin, mä oon ammatiltani poliisi. Ja rakas vaimoni antanut mulle sitten viimeisen 20 vuoden aikana aivan hemmetisti vapaata, että mä oon päässyt kansallisarkistoon ja sota-arkistoon renkuun näitä, koska niitä on lukemattomia kertoja, kun oon käynyt siellä. Oon käynyt Seinäjoen maakunta-arkistossa Vaasan reissu, Vaasan maakunta-arkistoon, niin kuin pelkästään tämän asian ytimessä, että tästä on tullut mulle hyvin rakas tämmöinen harrastus. Ja mulla on kyllä aineistoa niin olemassa tässä, että jopa kirjaa varten, että kuhan sen saa sitten joskus niin kuin järkevän asun siihen. Se on mulla tavoitteena, mutta eli tässä lyhyesti tätä runkoa, mitä Vimpelin suojeluskunta pitää sisällä. Se on hyvin laaja käsite loppujutus. Eli lähtee vuodesta 17 ja tänä iltana käsitellään 17 ja 18 tapahtumana pelkästään, koska aika ei riitä. Sinne meni useampi ilta. Ja sitten Vimpelin sotakoulu omalta osaltaan, Vimpelin suojeluskuntaa ja sotakoulu ei voi käsitellä erikseen, koska ne on hyvin lähellä toisiaan. Suojeluskunnan perustaminen ja sotakoulu. Sitten mennään vapaussotaan. On käsitellyt ja kerännyt aineistoa siis Vimpelin jääkäreistä. Ja sitten itse toiminta lähtee Pohjanmaan vapauttamisesta tammisunnuntaina. Vilppulan rintama, vimpeliläisten osuus siellä ja niin päin pois. Messukylä, Tampere, päätyöt Liikurin valtauksessa. Ja sitten suojeluskunta vapaussodan jälkeen, 18, siinä tapahtuu paljon mielenkiintoisia asioita. Sitten puhutaan sotakomissarioiden ajasta. Eli vapaussodan jälkeen, kun armeija luodaan ja hallinto ei ole valmis millään muotoa, niin siinä on monenlaisia kokeilija. Sotakomissario on hetken aikaa ja se heilauttaa sitten tämmöistä kuin kutsuntapiirijakoa täällä Pohjanmaalla. Ja sitten varsinainen toiminta, kun pääsee alkamaan, että perustetaan ensin Etelä-Pohjanmaan suojeluskuntapiiri 19. Sitten on Viron vapaussota, missä vimpeliläiset oli osana, hyvin muutama mies kylläkin, mutta ottivat osaa sinne. Ja Heinosodat, Aunuksen retki 19, Isontalonnan komppaniassa siis. Useita vimpeliläisiä. Ja sitten mennään, tai niin kuin on käsitellyt ja kerännyt aineistoa Vimpelin suojeluskunta 20-luvulla, siinä on tietynlaista kehittymistä totta kai ja organisointia, urheilutoiminta suojeluskunnassa, pesäpallo, sitten hyvin tärkeä meille kaikille, hyvin arkinen paikka loppujen lopuksi, eli Rankilan saari, eli saarikenttä, että miten se perustettiin lähinnä ja suojeluskunnan osuus siinä, mikä oli varsin merkittävä. Aluejako tällä alueella, aluepäälliköt ja suojeluskunnan oma ampumarata 1928, siihen liittyvät jutut. Ja 21 on perustettu Vimpelin Lottasvär paikallisosasto. Se tuli käytyä läpi. Sitten mennään 30-luvulle. Urheilutoiminta, mikä vilkastuu entisestään. Vimpelin sotilaspojat perustetaan. Vimpelin vapaussodan rintamamiesliiton paikallisosasto, mistä veli mainitsi. Se on ollut hyvin aktiivinen, vaikka pieni kylläkin.
aluejärjestelmä uudessa muodossaan, mikä 30-luvulla vaikutti sitten hyvin paljon täällä. Ja siinä 30-luvun alussa oli myös Mäntsälän kapina ja sen heijastumat. Ja pioneerisuojeluskunnat sitten, mitkä liittyy lähinnä tähän aluejärjestelmään. Tässä Järviseudulla kaikki suojeluskunnat oli pioneerisuojeluskuntia. Koulutus ja toiminta. Ja yksi hieno rakennus, mitä kylästä löytyy, on suojeluskuntatalo. Ja sen rakentaminen ja siihen liittyvät vaiheet. Ja suojeluskunnan toiminta yleensä. Ja sitten kun mennään sotaa kohti 30-luvun lopulla, vapaaehtoiset linnoitustyöt Karjalan kannaksella. Siinä oli suojeluskunnilla hyvin merkittävä osuus. Käytännössä nehän sen aloitti siellä vapaaehtoisesti. Talvisotaan mennään toimintasodan aikana. Ilmavalvonta, väestönsuojelu, jatkosodan aika, mikä sitten sota aiheutti sen, että toiminta ei voitu pitää niin siinä muodossaan pystyssä, koska kaikki miehet oli rintamalla. Jatkosodan aika, toiminnan lakkauttaminen 44, mistä veli jo viittasi tuossa. Ja siihen liittyy omalta osaltaan suojeluskuntain selvityspesä, mikä määrähti. Eli se käsitti koko Suomea ja, tätä omaisuutta lähinnä, että mitä sillä tehdään ja niin päin pois. Ja siinä Vimpelin tilanne ja mitä täällä kävi. Eli tässä mitä mä oon kerännyt niin ja kirjoittanut niin kun, ja kuvannut tätä aineistoa, niin tämä on aika laaja. Se vaan paisui sitten ja paisui, mutta mä ajattelin, mä katson nyt kaikki, kun mä siellä olen esimerkiksi. Hyvä! Mutta tämä illan osuus lähtee tästä näin, eli sinne mä vähän laittanut tätä materiaalia, jos tätä tulee täällä kotona vastaan, että mistä on kysymys. Siinä on vapaussodan muisto, mitä on näitä. Vimpelin sotakoulun merkki siellä, jääkäriristi, hihanauhat, S-hihatunnukset, erilaiset opaskirjat ja niin päin pois. Ja sitten varusteet, että ne on hyvin tyypillisiä, tyypillistä aineista. Ja tänä iltana tosiaan käsitellään tällä aikavälillä. Ja totta kai saa kysyä, ettei ole tarkoitus olla mun oma yksin puhelu, että ilman muuta. Niin. Elikkä mä lähdin miettimään tätä koko juttua, että tästähän on kirjoitettu Vimpelissä. 80-luvulla niin teki tämän sotaveteraanit 1 ja 2. Silloin aika oli aivan toinen, että ehkä ne ei halunnut, mutta se oli päätös. Hyvin laaja päätös, niin kuin sanotaan kaikissa muissakin pitäjissä, että sieltä puuttuu semmoinen suojeluskunta-osio kokonaan. Lotat mainitaan ja niin päin pois. Mutta se, että mulla on alkoi ihmetystä, että miksi ihmeessä, niin lähdin sitten selvittämään. Seppo on kirjoittanut ansiotuneesti paljonkin tästä. On siinä minun kokoelmassa kakkosessa Vimpelin suojeluskunta. Kyllä. Onhan siinä. On, mutta on. Niin, tämä on pikkusen eri pohjalta. No joo. Elikkä merkittävä osuus tässä koko hommassa, tämä lähtee, niin on Lapuan päivä 14.7. Siellä on maakunnan tasolla tehty tiukka päätös, että näitä tekee asioille jotakin. Ja Lapasen Helke lienee ollut tässä kokouksessa mukana. Ja Helke kertoo, että kuinka tätä tehtyä päätöstä juhlittiin kuin ilosanomaa täällä, se oli merkittävä. Eli ensin se oli palokuntavaihe tai urheiluseura ja sitten syksymällä suojeluskunta, koska se oli, oltiin kumminkin, mutta tämä muisto tuli venäläisiä joukkoja maassa, täällä piti toimia vähän niin kuin salaisesti. Ja täällä on käynyt Martti Pihkala puhumassa useita parikin kertaa. Ja sitten toiminta on vaan saanut vapaampia muotoja syksyyn kohti, kun mennään. Ja täällä on tavattu urheiluseuran
ja voimisteluseuran jäseniä ja kylän nuoria miehiä näissä perustamisasioissa. Mutta siellä ei ole ihan ollut oikeat miehet asialla silloin Ratasen mukaan tästä, koska ne ei ole tiennyt oikein mitä tehdä. Ja perustumispäivä kyllä pystytään määrittelemään ja se on 15.10.1917. Se on se löytyy tuolta tämmöinen ensimmäisen komppanian kantakirja, niin se on luotu 19 käytännössä, mutta siellä on näillä ihan ensimmäisillä meillä lähes kaikilla niin tämä tietty päivämäärä, eli 15.10. kun on liittynyt, sen vanhempaa ei löydy, se on niinku varma. Ja tämä sama päivämäärä siirrettiin sitten, kun tämä kantakirjajärjestelmä lopetettiin, tuli henkilökorttijärjestelmä, niin ne on siirretty suoraan sinne sitten, eli se pätee. Mä oon tullut tämmöiseen tulokseen. Ja siellä on nuorempia ja vanhempia miehiä ollut mukana. 60-vuotias Antti Haavisto, Tiitus Rauhala, Aleksi Ahola, Hemminki Latvala, poliisi Aleksander Jäykkänen, talollinen Antti Niemi ja kauppias Helke Lakanen. Ja nuorempia miehiä, mitä mäkin muistan pikkupoikana jopa nähneen, eli Männikö Alfredi, Jalmari Lehtola, Reino Rintala, Viljo ja Valde Latvala ynnä muita. Eli sama miehe, tässä on hyvin monia näitä miehiä, jotka on ollut ihan koko toiminnan 1744 asti oli mukana. Ja mielenkiintoista on, että siellä on tehty säännöt suojeluskunnalle, mitkä on vahvistettu 16. päivää joulukuuta 1917. Eli Pihkala on käynyt useita kertoja. Ja jäseniä on noin 100 henkilöä. Ja niissä oli myös alussa paljon sosialisteja, näin Lakanen kertoo. Ja näytti oikein hyvältä, mutta sitten se vähän niin kuin tyssähti, kun Lakasen mukaan toiminta alettiin johtaa Helsingistä. Ja tässä oli tämä Santeri Mäkelä yhtenä, joka sitten oli tosi paljon suojeluskuntaa vastaan ja niin päin pois. Eli yritti niin kuin, tukahduttaa koko homman. Ja useita kokouksia pidettiin, mutta mitään varmaa ei heti saatu aikaiseksi, että nyt se on nimenomaan alkoi. Ja tässä on aikalaiskuva tunnettuja pohjalaisia aktivisteja. Gustav Piitu, Augusti Antila, Pirkko Eken, Matti Maltamäki ja Viktori Kosolo, nämä ollut. Hyvin monissa näissä maakunnan asioissa mukana. Eli toiminta on johdettu sitten, voi sanoa, että lähes Lapualta päin. Ja tässä on vimpeliläisiä näitä ensimmäisiä, jotka mainitaan sotakoulun perustajana ja kutsujana. Ja näitä varsinaisia moottoreita on Helke Lakanen ja Antti Heikkilä. No tässä oli varsinainen helmi, mitä mä löysin. 16. päivä joulukuuta, 17. päivätty Vimpelin suojeluskunnan säännöt, mitkä on siis suora kopio Lapuan suojeluskunnan säännöstä. Ja harmi, että tämä kannas on näin pieni, mutta siellä on allekirjoittanut siellä Toivo Haveri, Helke Lakanen ja sitten niin päin pois. Siinä on alkuperäiset säännöt. Eli suojeluskunnan kotipaikka on Vimpelin pitäjä ja sen tarkoituksena on auttaa viranomaisia yleisen järjestyksen ylläpidossa ja suojella kyllä yleisön henkeä ja omaisuutta. Laissa määritellä itsepuolustusoikeuden rajoissa. Suojeluskuntaan otetaan mukaan hallinnon hyväksymiä henkilöitä, jotka ovat vähintään 15-vuotiaita. Ja suojeluskunnan jäsen on velvollinen ehdottomasti tottelemaan päällystöä ja niin päin pois. Tämä on mielenkiintoinen paperi. Ja
kun ajattelen, että sotakoulu alkoi sitten tuota, niin vähän joulun jälkeen, että tässä on, niin kuin säännöt on tehty 16. päivä ja siitä ei ole kuin parisen viikkoa, niin sotakoulun esikunta kutsuu tai pitää kokouksen ja päättää ottaa sotakoulun viikkoa. Oliko nämä missä arkistossa puolella? Kaikki on taas tuota, niin kansallisarkistosta. Siellä on tuota, niin 37 vuonna muistaakseni on kerätty iso keräys, kun tullut se 20-vuotisjuhla, niin kaikista piireistä tämä aineisto ja Vimpeli on lähettänyt, että nämä on Lakasen tekemiä, että ne on siellä. Ja tässä tämä, tästä kantakirjasta, mitä siellä lukee Vimpelin suojeluskunnan ensimmäisen komppanian kantakirja. Ja siinä on, tämä on ollut kätkössä jossakin, niin se on vähän se kärsii. Alkuperäisten dokumenttien valossa tätä viedään eteenpäin niin paljon kuin mahdollista. Ja sitten on kuntakokouksen pöytäkirja 31. joulukuuta 17. Korostan siis, että on kuntakokouksen pöytäkirja. Ja kuntakokouksessa on käsitelty, että voidaanko Vimpeli muodostaa kunnallinen suojeluskunta. Se ei mennyt läpi. Elikkä loppupäätös oli, että ei, kuntakokous ei katso voivansa yhtyä asian suhteen minkäänlaiseen toimenpiteeseen. Ja tämä on sotakoulun aikana pidetty joulukuun lopussa, missä tuota, niin Sihvo marssittaa Lakasen mukaan kylään tämän Pokelan kumppania ja siinä kaikki, että se oli, sillä ei ollut missään nimessä tarkoitus painostaa millään lailla, mutta sattumoisin tämä kokous oli olemassa. Ja siinä on kuvassa Vimpelin suojeluskunnan vapaasodan aikainen esikunta. Siinä on Helke Lakanen. Kaikkia mä en ole pystynyt tai ei ole kukaan pystynyt tunnistamaan. Siinä on varmaan Rintaniemen Helke. Tuossa on ehkä tämä Heikkilä Antti ja sitten Niemen Antti. Ja näitä kylän niin kuin esikunnan jäseniä, mutta siinä ei. Otamme kyllä mielelläni, jos jollakin on lisävalaistusta antaa tähän kysymykseen. Niin otan mielelläni vastaan niin kuin kommentteja. Kuvan takana ei ole mitään, ei mitään tuota. Ja sitten toinen kolmatta. Kuntakokous ottaa käsiteltäväksi, että miten kunta suhtautuu, kun vapaussota on jo alkanut. Minkälainen kanta otetaan? Ja mitä tehdään, mutta siellä otetaan ihan selkeästi tuota, niin kuin lusikka kauniisen käteen ja todetaan vaan, että koska Suomen valtio on päättänyt jo, eduskunta on päättänyt, laillinen hallitus on päättänyt tuota, että mitä tehdään, niin ilman muuta Vimpelin kunta suhtautuu myötämielisesti tähän. Ja tahtoo myötä vaikuttaa asian täytäntöönpanon panemiseksi. 5.4. Tässä tullaan sitten vähän pitemmälle tähän yhteen kipupisteeseen, oli tämä vero, 20 penniä per asukas. Sitä ei saatu, eli kun ei ollut mitään keskusjohtoa tähän, niin piti kerätä rahaa, että saadaan toiminta pyöriin jollakin tavalla. Ja nimenomaan tämä. Eli se olisi tullut kunnan kautta, koska siellä oli ainoa niin kuin toimiva organisaatio koko valtakunnassa, että kuntatasolla tämä tehtiin. Tässä on Vimpelin kunnan pöytäkirja siitä piiriverosta niin sanottu. Se oli hetken aikaa sitten olemassa Vimpelissäkin, että ilman muuta, koska Etelä-Pohjanmaan piiri painosti siihen, että totta kai, koska tässä on yhdessä sovittu tämä asia, niin te ei ole lähettävä mukaan. Ja se tuli sitten ihan niin, huhtikuussa vasta käyttöön myös Vimpelissä. Ja tässä on kyytitaksat ja hevosille omat vuokrat ja kaikki nämä näin. Ja sitten on mielenkiintoinen asiakirja, lentävä ja paikallinen osasto.
Tämä on kyllä syytä muistaa kanssa, että mitään Suomen armeijaa ei ollut olemassa silloin vielä. Että senkin perustaminen on vähän niin kuin tutkijatkaan ei ole ihan samaa mieltä, että milloin se on, mutta se varsinainen Suomen armeijan syntymäpäivä. Ja sen takia tässä on niin kuin menty, suojeluskunta mennyt edellä niin kuin hyvin pitkälle. Eli johtanut toimintaan. Ja tässä on Vaasan läänin suojeluskuntain keskushallituksen tiedonanto ja numero 1 tämmöinen asiakirja, kirjoitettu Vaasassa. Ja on mielenkiintoinen päiväys. Vaasassa keskushallituksen konttorissa tammikuun 3. päivänä 1917 Artturi Leininen. Että onko oikeasti voinut olla 3. päivä tammikuuta 17. Joo, eli täällä sanotaan selkeästi, miten pitää organisoida joka kunnassa iskuosasto aseellisia miehiä, jotka kuuluu niin lentävän osastoon, mitkä on heti valmiita lähtee, ja sitten vanhempia aukkoja ja miehiä niin, paikalliseen osastoon. Ja siinä annetaan ohjeeksi, että pitää olla 3 päivän eväät, reppuja, vaatekertoja ja niin päin pois. Ihan niin kuin nykyään. Ja tässä on niin kuin alkuperäinen lista. Vasemmalla on lentävä osasto ja oikealla sitten paikallinen osasto. Täällä on tosi paljon niin kuin tuttuja kylän nimiä. Kaupista löytyy niin totta kai kaupin talosta lähtenyt. Siellä on ensimmäisenä Henri Tamminen, Jalmari Kaski, Antti Ahola, Valter Rauhalan, Antti Honko, Jooli Isoaho, Emeli Mäenpää, Emeli Mäkelä, Heikki Riihimäki nuorempi, Nikolai Haukala, Joosua Rantala, Anseli Kataja, Emeli Kataja, Armas Liikana, Viljo Lakanen, Toivo Haveri, Julius Pippola ja niin päin pois. Oikein hieno. Hieno lista. Ja sitten käydään vähän niin kuin lähestytään sotavaihetta, niin että mikä oli Pohjanmaalla tilanne? Venäläiset joukot Pohjanmaalla vuoden vaihteessa 17-18. Täällä oli 423. rykmentti, Lukan rykmentti, joka oli operatiivisesti vastuussa tässä Vaasan ja Seinäjoen alueella. Tämä oli käytännössä vallankumouksellinen ja bolsevikkinen sanoo. Eli tämä lähde on punaista itse tekemästä kirjasta Punakaarti rintamalla luokkasodan muistoja Pietarissa, kirjoittanut J. Lehtosaari 1929. Ja kustannettu Suomen vallankumousliikkeen tutkijakunnan avustuksella, tämä Svetsnikovi oli se päällikkö. Eli tämä on suora sieltä, suora lainaus. Ja Suomen sosiaalidemokraattinen puolue oli antanut tälle yksikölle täyden kannatuksensa. Ja Svetsnikov kumminkin kertoo, että tämä Lukan rykmentti palasi takaisin. Niin se ei ollut ihan kunnossa, koska se oli ollut Venäjällä Kalerinin vallankumousta ja kapinaa putsaamassa Donilla. Niin se kieltäytyi taistelemasta sille. Se oli osittain hajoutettu ja palautettu takaisin vähän niin kuin epäjärjestyksessä tänne. Niin päin pois. Ja sanotaan, kun sota lähestyi, niin siellä niillä oli tiedustelutieto siinä. Eli tämä toveri Glasunov, sotilasosaston päällikkö, lähetti Helsingistä kutsun tai niin kuin viestin Seinäjoelle, että olkaa tarkkana ja koska valkokaarti on aktivoitunut ja saattaa hyödyä. Mutta se tuli liian myöhään tämä sähkösanoma, sillä linja tuli jo katkaista. Että ne ei mennyt koskaan näille yksiköille perille tämä varoitus. Ja siinä oli Pohjanmaalla kerrotaan näin, tämä itse kertoo, että sotamiehet vangittiin parakeissaan, bolsevikit ammuttiin ja upseerit päästettiin aseettomina vapaa. Vapaaksi. Ja ammutojen joukossa olisi ollut myös tämä komentaja Juskevits, mutta en mä tuosta sen enempää ole saanut selvinnyt mitään. Ja suoriskuntien valmistautuminen sota. Keskittäminen radan varten alkaa. Sotakoulu on päättänyt.
Vatanen kertoo. Tammikuun 23.24.18 tuli sitten nimismieheltä Lappajärveltä käsky, että kaikki kiväärit ampumaan tarvikkeen oli tuota kaupan asemaan. Sotakoulu oli päättynyt 13.1. Että tänne ei ollut jäänyt paljon mitään. Yksi kiväri oli jäänyt tuonne jonnekin sivukylälle, koska sitä ei ehty hakea. Ja niin päin pois. Mutta muut kaikki meni. Nämä 40 asetta ja niin päin pois. Siinä sitten Lakasen kyllä. Ja tiedon saatua Lakanen ilmoitti suojeluskuntalaisille, miten pitää tehdä, ja ne ei ollut ollenkaan tyytyväisiä. Ja mitä tehdään, jos tänne tulee joku kostoretki, niin millä me puolustetaan? Ei mitenkään. Ja Lakanen kertoo Kauhavan asemalle päästyvään aamulla. Siellä oli Orremaa, jääkäri Reino Vuolle vastassa ja valitti, että tämä on väärin, koska aseet viedään. Mitäs me tehdään? Niin ne totesi, että täällä, mitä tarvitaan enemmän kuin täällä Vimpelissä. Painopiste on radan varressa. Ja millä valtuuksilla sitten suojeluskunnat on toiminut, niin tammikuun 25.18. suojeluskunnat julistettiin hallituksen joukkueeksi. Ja senaattori Arthur Castren sähkötti kaikille. Esiintymistä syystä ilmoitan tiedoksen, että suojeluskunnat, jotka tunnetaan yleensä valkokartin nimellä, ovat muodostuneet hallituksen kehoituksissa ja noudattavat hallituksen määräyksiä. Maaherroja kehoitetaan kaikille antamaan kaikkea apua. Ja tilanne, niin kun tässä niin kun saa semmoisen käsityksen ja kuvan, niin kun sanot, että ei sitä oikein johdettu täällä mitenkään, koska ensiksi vietiin aseet, Lakanen pääsee Vimpeliin, niin kohta tulee käsky, että miesten pitää lähteä. Niin vähän niin kuin hapuille, mutta näin se meni. Ja ne eivät oikein saanut porukkaa sitten kanssa, että kerran aseet vietiin, niin ei me lähde. Onneksi siellä Alfred Männik on ollut sitten innokkaimpana ja saanut miehiä lähteä liikkeelle sitten pikkuporukassa. Ja vien tätä eteenpäin mahdollisimman paljon kylän miesten kertomana, että nämä ei ole mistään historiankirjoista tai tämmöisistä, vaan Matti Lappola kertoo tämän kansanedustaja. Minulla oli 4 poikaa, jotka sanoivat, että hyö lähtee vapaaehtona tehdään kansalaissotaan, ja niin lähtee. Yhden päivän minä täytin 50 vuotta silloin keväällä. Vaivasin päätä, että lähdenkö mukaan. Minä tiesin, mitä raatoja sota tuon mukana, mutta minä ajattelin, että noita poikaraukkoja on niin moni, että monta, että pitää lähteä. Ja Matti meni poikineen tasavallan vartioston Seinäjoella, mistä on myös oma kirjansa olemassa, Granatöörien retki ja niin päin pois. Ja siinä on nuoren Matin poika, kun rettikoulun vasta käynyt, tämä nuori näistä pojista, ja lähti sitten Seinäjoelta omalla päätöksellä etelään menevään junalla Viitaarion komppanilla. Näin se menee. Hemmin Tamminen kertoo. Helmikuun alkupäivänä kävi poliisi konstaapeli ilmoittamassa, että lentävän osaston nimenomaan on kokoonnuttava kauppias Lakasen pihamaalle varustettuna lämpimillä vaatteilla käskyviin. 3 päivän muuta. Silloin oli 30 miestä lähdössä. Ja mentiin vapaalla kyydellä kauhavaaseen. Ja myös naisia lähti, niin niitä voi unohtaa. Eli täällä mainitaan Tyyne Lakanen, Mandi Sannila, Aino Rauhala, Armina Mäkelä, Tyyni Möttönen. Ja osa niistä oli niin sodan loppuun asti toimissa. Vilppulan, Ruoven, Vaskiveden ja sitten Messukylän ja Lempäällä on näiden taistelut. Vapaussota ja Pohjanmaan vapautus. Nyt päästään eteenpäin. Eli Lapuan rintamamiehet on kirjoittanut hienosti, vähän niin kuin säätiedotuksessa. Tammi sunnuntai 18. Selkeänä koitti tammikuun 27. päivä. Ikimuistuttava tammisunnuntai. Päivämällä taivas meni pilveen. Sää muuttui leudoksi ja alkoi sadalla. Veden sekäystä räntää ja tuli vesikeli, joka liotti tietymustiksi. Puolen yön tienoissa sää alkoi muuttua vähitellen. Taivas seistyi. Valitsi leuto ilma
kirkas kuu tuomotti lakeuden yli. Etelä-Pohjanmaan miehet olivat nyt kokoontuneet panemaan täytäntöön sitä lupaustaan, jonka he sisimmässään useasti, mutta erikoisesti Lapuan päivinä 17 olivat juhlallisesti antaneet. Ja on kerrottu tuossa alussa, miten Lakanen toimittaa, miten Vimpelissä toimittiin. Ja täältä löytyy yllättävän paljon arkistosta sitten niin kuin nimenomaan vimpeliläisten miesten kertomuksia, mitä ei ole koskaan, mä en ole löytänyt, mitä niitä olisi mainittu. Elikkä suojeluskuntalainen Einar Alaheikkilä. Elikkä tästä lähdöstä antaa pienen, niin aika hyvänkin indikaattorin siihen, että suojeluskunnan koulutusta, vaikka sotapuoli oli päättynyt ja se oli täällä toiminut, ei ehditty organisoimaan siinä lyhyessä ajassa sotapuolin jälkeen. Elikkä käskysuhteet, koulutus ja niin kuin semmoisella on eväitä tehdä oma komppania, mutta siihen ei jostakin syystä sitten sitä ei tehty. 12 miestä lähti silloin 27.1. Valkoiset ihanaa tunnuksenaan, mukana vain yksi kivääri ja 8 käsikranaattia. Ne olivat Viljo Lakanen, Jalmari Lehtola, Valde Latvala, Toivo Haveri, Alfred Männikkö, Arvo Heikkilä, Matti Pyhälahti, Juho Heikkilä, Jaakko Lindström, Helke Männikkö, Jalmari Lahtela, Otto Virtala ja Leonard Kokeilman. Ja Lapua ja Seinäjoen valtauksen jälkeen näistä osa kävi kotona, niin kuin monet muutkin, niin hakemassa lisää eväitä, että niillä oli. Sotasaalista ja tulivat hakemaan eväitä ja lähtivät uudestaan. Ja tässä on alkuperäinen luettelo. Sieltä on Helkeltä syntynyt tämä Vimpelin suuruskunnan esikunnalta paljon tämmöisiä luetteloita. Eli tämäkin luettelo, vapaussotaan osaa ottaneet Vimpelin suojeluskunnan jäsenet ja vapaaehtoiset, ja siellä Helki on esikuntapäällikkönä vaatinut näitä. Niin siinä on sääty, syntymäaika ja sitten missä päin taistelee, tai missä, millä rintamalla on. Suurin osa näistä oli niin kuin Vilppulan rintamalla. Ja Lapuan valtaus menee eteenpäin. Se tapahtui 27.1. Kauhavalta ne lähti. Härkävaunuihin ajettiin lähelle Lapuan asemaa. Ja miehet kertoo, että juna pysähtyi ennen Lapuan asemaa olevaa ylikäytävää, missä hypättiin junasta pois. Kiväärit ladattiin ensimmäisen kärjän tosi tarkoituksena. Ja kärki lähti viemään kohti Lapuan yhteiskoulua. Ja sieltä hajannut eri puolet. Vallattiin nämä venäläisten joukkojen asuinpaikat ja niin päin pois. Se oli niin kuin, aika hyvä yllätys, että siellä ei vastarintaa tullut. Ja mukana siellä mainitaan, että siellä oli 12 vimpeliläistä. Seinäjoen valtaus. Sieltä siirrettiin Seinäjoelle. Toimintamalli on edelleen sama. Päivä rupesi jo sarastamaan ja Pajunevalle juna pysähtyi ja siellä, missä Oulun rata yhtyi Vaasan rataan. Ja kelloaikakin on jäänyt niiltä ylös, eli se oli 07.15. Miehistö komennettiin alas junasta, järjestettiin ratapenkerin viereen ryhmärivistöiksi ja jaettiin eri osastoon. Jokaisella osastolla oli oma kohteen siinä tehtävä. Komennettiin varmistamaan kiväärit, piiput ylöspäin, mutta siellä pikkusen tapahtui vahinkoja, että laukesi. Pientä ammuntaa siellä oli. Luodit oli viheltänyt ylitte siinä. Hankkijan makasiini oli silloin venäläisten joukkojen päävarasto. Jossa oli myös junavaunu, mitä käytettiin vartijoille. Majan palokunnan talo, Marttilan kansakoulu, rukoushuone oli kohteena, ruotsalainen kansakoulu ja niin päin pois, rautatieläisten talo. Ja eräs vaja sitten rautatieaseman tai kiskujen vieressä, missä oli useita satoja kiloja räjähdysaineita.
Asemapäällikön asunto, mihin oli majoitettuna varuskunnan päällikkö. Kohteena oli myös Myllynkivipinnas ja Verkkatehdas. Ja tässä me olemme parempaa karttaa löytäneet, mutta siinä on, on hyvin vanha, missä on niin Seinäjoen tämä pohjapiirustus ja siihen on löyty nämä kohteet. Mutta Tavuan suunnista tullaan, tuosta menee suupohja eli Vaasaa. Hankkijan makasiini on siellä ollut tuolla ylhäällä ja niin päin pois. Mutta onko tästä kysyttävää? Onko mitään? Se on kysymys. Haluaisin kysyä tuosta venäläisten vastaajamista, että sehän oli loppujen lopuksi aika heikkoa, että mistä se johtui? No, ne oli, se oli hajannustilassa Venäjän armeija siellä. Näin ne sanoivat. Ne, ja sitten siinä vaikutti Mannerheim ja näin. Ja von Geer, mikä oli Vimpelin sotakoulussa ollut, että ne puhuivat Venäjää sujuvasti. Ja ne oli näille useille sanoivat, että kellekään huolestu, että teidät ammutaan, jos ette antaa. Joo, joo, näin se meni. Ne, siinä käytettiin psykologiaa ja tämmöistä, että se oli lähes veretön. Sen, jolla kyllä ammuttiin sitten tuolta, niin tuolla hankkijalla pikkasen. Esa, mistä sä tuon kartan löysit? Tämä oli tuossa niin vapaussodan historia. Tämä on aika huono. Jompikumpi kirjasarja, en muista, kun niitä on kaksi. Kumpi se oli, mutta tuota, niin siinä se oli. Joo, okei. Ja kylän miehet kertoo. Kokeilla Viljami. Syntynyt 1901, eli aika nuorena pojat on lähtenyt. Emeli Kataja. Tämä oli varsin mielenkiintoinen, tämä Emeli Kataja. Tämän aineiston mä löysin, tai Puuströmin tässä kirjassa on kaikki vapaussodassa kaatuneet henkilöt, lyhyt historiikki, ja siinä mainitaan Emeli Katajaa. Sitten Puuströmille oli, tai siinä on myös tieto, että Emeli piti päiväkirjaa sotaretkeltä, ja kas kummaa se löytyi sieltä Puuströmin, eli sieltä aineistosta. Mä oon kysynyt isältä, ja niin kun, onko se suvussa, tietääkö kukaan siitä, niin ei ollut mitään tietoa, mutta se löytyi sieltä, että se on noin kymmenkunta sivua sitä. Parikymmentä sivua on Emelin itse kirjoittama teksti. Kirjoittiko se ihan, ihan kuolemansa asti? Ei. Se on, mä käyn sen kohta tuossa läpi sitten tuolla väärimmäinen taistelussa, minkä jälkeen Emeli menehtyy sitten. Niin, mutta tässä se kertoo, kuinka hän lähtee kokeilasta. 31. Nämä on hyvin hauskasti kirjoitettu tämä tarina, mutta tässä ei aika riitä. Lukemaan näitä, tulee aamu. Mutta Kauhavalle, missä pojat nimet on pantu kirjoihin, eli oltiin valtiomiehiä, Emeli sanoi. Ja kiipesimme pakaisin vaunuun, eli härkävaunuun. Matkaan päästyä me lauloimme jääkärin marssia ja jääkärien laulua, mihin muutkin yhtyivät, eli pojat ei siellä ollut surupuserossa, kun ne lähti. Mutta tästä aikaisemmasta osastosta ei se ole mennyt, niin kuin tämä hälyttäminenkään ei ole sunnut, koska Emeli ei tiennyt mitään siitä, että se 12 miestä on lähtenyt. Eli Emeli kertoo, me yöllyttiin Kauhavalla aamulla, ja aamulla 2. tai 3. helmikuuta me siirryttiin Seinäjoelle. Vähän niin kuin Hemmin Tammimme sanoilla. Ei korjaan kokeilla Viljaa. Seinäjoella ne on majoitettu rautatieläisten paloon. Siellä oli lautapohjaiset rautasängyt ilman vuorovaatteita. Ja tästä Seinäjoella jääkärien johdolla oli näitä kasarmia ja reservipaikkoja niin siellä alettu kunnostaan. Eli siellä ne majoittu. Emeli kertoo, aamulla me nahkupujat saimme tehtäväksi mennä lastaamaan junanvaunuja hankkijan makasinilmaksi. Välillä saimme sotilaallista koulutusta, jonka jälkeen jatkoimme vaunujen lastaamista. Helmikuun 2. päivän illalla tuli käsky valmistautua. Yöllä marssimme pussit selässä Seinäjoen asemalla. Pari meidän poikaa ja junasta pois. Rupesi ehkä vähän tulemaan housuihin. Asemalla me
meillä jokaiselle jaettiin 60 kiväärin patronaa ja käskettiin puhdistaa kiväärin. Junamatkamme Haapamäen alta, eli me lähti etelään. Ja ne on laulanut taas Emelin mukaan jääkärin marssia. Ei varmaan muut osannut vielä jääkärin marssia kuin nämä vimpeliläiset, koska se Vimpelissä ei laulettu sitä. Se on varmaan oikeassa, että se oli näin. Mä vähän luulen, että ei muualla apualaiset ehkä saattoi osata joku, mutta tuota, niin, siellä oli laulettu jo, mutta muualla ei minun tietääkseni ole laulettu. Ja tässä on niin kuin Pokelan miesten osalta, niin kuin ne vahvistaa, kun ne on ollut näissä niin kuin Emelinkin kotona Tuvissa nämä joo. Sotakoululaiset ja jääkärit siellä, niin ne on johdetusti laulannut siellä, pitänyt illalla tämmöisiä tilaisuuksia. Ja tää on tuota niin... Elikkä Seinäjoella osa porukka teki vartiopalvelusta. Ja Lakanen kertoo tämmöisestä, että mikä on mielenkiintoinen juttu, että mä en ole saanut tähän oikein mistään vahvistusta tähän, että yksi 20 miehen osasto oli myös Karjalan rintamalla. Ja Toivo Antila kertoo, ja tämä on Väinö Pekanheimon tekemä haastattelu vuodelta 1980. Että vihollisen juna oli just lähtenyt, kun me saavuttiin Mäntysalmelle. Mentiin vähän eteenpäin, mutta sitten palattiin takaisin. Ne oli heittänyt kaikki tavaransa pitkin radan, kun oli tullut kiire. Sitten siihen tuli paikallisia rautatieläisiä ja ne sanoi, että tulkaa käymään täällä. Siinä oli sellainen unkivaunu, härkävaunu, missä sivulla oli. Aatelkaa minkälaista se oli. Ne oli heitetty. Ne sanoi, että jo edeltä päin oli ylioppilasmiehiä. Yhdeltä oli otettu päällysvaatteet pois. Sitä oli pidetty hevosen selässä ja juoksutettu pakkasissa. Junan vaunussa ne oli kasassa kuin kantokasa eri asennoissa. Siihen minä enkä tiedä, mistä ne oli kotoisin. Sitten me mentiin Savonlinnaan samalla junalla ja siitä Andrean. Andrean asemalta meitä sitten ruokittiin naisten ja lottien toimesta. Sitten siinä oli yksi Seitsosen Toivo, joka oli ollut möttöisessä korttelissa. Me vietiin sinne aseita. Mitkä oli eri vaunussa kuin ne. Aseet oli vaikka kuinka paljon. Hänen jätettiin Andrean asemalle, eli tämä on suora sitaatti tästä litteroinnista ja tästä Antilan Toivon kertomuksesta. Seta Oskari on kertonut, mutta mä muistan ihan tarkkaan, mutta kertonut Oskari on ollut tuossa samassa porukassa siellä se kertoi mulle juttuja silloin muutamia, olisiko kuinkahanpa 50 vuotta sitten tai 40 vuotta sitten. Mä muistin ihan tarkkaan, mutta samoista hommista se on Oskari ollut siellä. Kyllä. Mielenkiintoista. Ja tässä on pikkuset sitten aikalaiskuvia. Emeli Lakanen näkyy tuollaiset säärystymät ja vanhassa suojeluskuntapuvussa. Tauno Mäkelä ja Kivisen Eeli on siinä oikein. Ja siinä on Virkala Otto, mikä kävi kaikki. 5 sotamies on käynyt. Meidän vapaussota, Viron vapaussota, Haunuksen retki, talvisota ja jatkosota. Kaikki sen on aika kova. Tämä on varmaan niin, mutta ne otettu joko Viipurissa tai Helsingissä sitten paraatin jälkeen, kun siellä on kukitettu kukkalakissa ja 91 sotilaskivääri ja saksalainen määrä, varsikäsikranaatti. Sitten mennään tämmöiseen mielenkiintoiseen asiaan, mutta tämä on kutsunnatten Vilkärissä. Tämähän tiedetään, että pelkät suojeluskuntajoukot ei olisi yksistään, eli vapaaehtoiset riittänyt, eli meidän piti määritellä kutsunnat. Ja siinä käytettiin hyväksi 1878 asevelvollisuuslakia ja niin päin pois. Vimpelissä kutsuntalääkärinä toimii Eero Rantanen. Koko kunnallislautakunta oli edustettuna suojeluskunnan esikunnan jäseniä. Ja Helke kertoo, tai niin kuin siellä itse asiassa myös paperit kertoo, että kutsunnossa hyväksytyt merkittiin Vimpelin suojeluskunnan jäseniksi. Ja tämä on mun oma lisäyttö, koska mitään Suomen armeija ei vielä ollut silloinkaan olemassa. Ja Lakanen kertoo, että kutsunnan kautta kaikkia palveluksia määrätty ja ei kuitenkaan voitu määrätä suojeluskunnan tehtäviin, vaan ne on jaettu eri osastoihin.
Se tilanne helpotti, koska mulla ei täällä ollut mitään vastustusta. Kaikki miehet tuli, se oli ihan niin kuin 100%. Ainoastaan 4 ukkoa oli tuota, niin nuorta miestä oli muualla kutsunta päivänä. Ja ne oli opiskelemassa tai poissa paikkakunnalta. Niin. Näin se meni. Ja alkuperäisen 5.3.18 laaditun kutsuntaluettelun mukaan määrättiin silloin ensimmäistä kertaa vakinaiseen asepalvelukseen Vaasan 4. pataljoonan Vaasassa, eli A-ryhmä, 39 miestä. Ja niiden miesten syntymäajat vaihteli 1888 ja 96 välillä. Ja B-ryhmä oli sitten vähän eri ryhmä ja samaa ikäluokan miehistä. Ja reserviharjoitukset oli alajärjellä. Ja koulutus oli määrä alkaa 18.3.18. Tietääkö Pekka tästä paikasta mitään? Ai, Pekka ei kuule siihen. Mutta näin kävi. Ja siinä on alkuperäinen Suomen kansalle Vimpelin kirkossa Antti Kankaan, kirkkoherra Antti Kankaan lukema senaatin määräys. Ja se on päivätty tuossa. Ja allekirjoitus Antti Kangas, kirkkoherra. Hieno paperi. Ja tässä Antti Oskari Pekkaan kirjoittama kuulutus asevelvollisuus kutsutta Vimpelin pitäjässä ja niin päin pois. Mennään takaisin. Eli tämä on suurin piirtein kulkee kronologisesti, eli tuohon kohtaan sattu kutsunnat ja Vimpelin miehet on jo Haapamäellä. Siellä niillä oli tehtävänä tähystää keulun selkää ja suorittaa vartiointia alussa. Tehtävän alussa nimenomaan. Ja siellä oli lappajärveläiset nimismies Sarkkilan johdolla ja vimpeliläiset mukana, eli noin 150 miestä oli siellä alussa. Hotella Meriami kertoi. Kun tultiin Koholohon asemalle, kuului juuri Vilppulasta aikamoinen konekiväärin väki. Ja rintama oli vastikään erennyt sinne. Koulun aseman pohjoispuolella oleva rautatie, sieltä oli myös vähän ennen räjäytetty valkoisten toimesta. Siltaa ehdin tutustua tarpeeksi, sillä myöhemmin sain olla monta yötä siinä vartiossa. Ja Kouhos alkoi heti tämän porukan kovat sotilaalliset harjoitukset ja vartiointitehtävät. Ja Viljami kertoo, miten saksalaisen käsikranaatinheitto oli aika mukava. Ja tässä kerrotaan, että siellä Sarkkila lähti tässä vaiheessa pois, mutta sitten ei muista tarkemmin sanoa, että kenestä tuli uusi päällikkö. Ja nyt ollaan siinä, että perustetaan ajankohdassa, että perustetaan Etelä-Pohjanmaan ensimmäinen komppania, niin sanottu Viitaharjun komppania. Ja täällä on tämmöinen sähkö myös siinä sähköitä, muutamia tässä, mitkä liittyy tähän aiheeseen. Helki Tamminen kertoo, että jääkäri Kaapo Viitaharju Yliharjuissa. Ja silloin on ollut apulaisena sitten opettaja Vilja. Ja muistaakseni myös Artturi Leinonen Härmästä. Huoltoa aina muutama. Komppanian vahvuus olisi silloin ollut 210 miestä ja sai Etelä-Pohjanmaan ensimmäinen komppani. Ja sitten siitä on Vimpelin suojeluskunnan arkistosta löytyy sota-arkistosta tämä silloisen komppanian päättäni Toivo Haverin laatima luettelo miehistöstä ja päällikköstä. Päivätty Vilppulassa 8. päivä maaliskuuta, eli se ensimmäinen. Sitten vasta myöhemmin Messukylässä, kun sinne on päästy, niin siitä tulee Vaasan rykmentin ensimmäisen pataljoonan toinen komppani. Ja Ala-Heikkilä Einari kertoo. Vilppulassa alkoi etuvartiopalveluksen lomassa varsinainen taistelukoulutus. Rautatiesille läheisyydessä olevan järven jäällä. Harjoituksia jatkoi luentoinen Vilppulan seurahuoneella maaliskuun 9. päivän asti. Ja silloin pojat saa heti taistelun tehtävän, eli tästä lähdetäänkin ne lähtee sitten yötymyöten ajamaan tuonne Vaskivedelle, mikä on kaikille tuttu paikka. Eli tässä on tämä ensimmäinen, eli leimattu tämä kirja,
Ja Toivo Haverin tekemä merkinnä ryhmittäin, päälliköt siellä ensimmäisenä. Tässä jo, no Eino Rauhala on ensimmäisen ryhmän johtajana siinä. Tiitus Kujala on sitten ryhmän jäsen. Aika paljon lappeja tässä alussa. Mennään nämä vähän vauhdilla. Kunnes tullaan tänne. Neljäs joukkue, eli suksijoukkue. Vimpeliläisistä muodostettiin tämmöinen hiihtävä osasto suksijoukkueessa. Ja siinä on joukkueen johtajana opettaja Jonathan Hymänen. Ryhmäpäällikkö Eemeli Lakanen. Edvard Peltola, Arvo Heikkilä, Armas Liikola, Jooseppi Hymanter, Joel Tamminen, Iljo Latvala, Päivä Lahtela, Armas Suoma, toinen ryhmä, ryhmäpäällikkönä, Heinari Alaheikkilä, Toivo Vihriä, Aleksi Ylispanner, Anselmi Kataja, Eemeli Katleja, Oskari Mäkinen, Hennin Lehto, Oskari Jaakkola, Valmari Kaski, Oskari Ahola, Viljo Latanen. Ja kolmas ryhmä, Toivo Haveri ryhmäpäällikkönä, Helke Männikkö, Heikki Isolaho, Leona Pekkala, Toivo Ajala, Hemmi Tamminen, sitten on lappajärveläisiä ja niin päin pois. Eli mielenkiintoinen. Tämähän ei ole mikään uusi, että Levänäkö Peikkohan näissä kirjoittanut näistä aikaisemminkin. Ilmeisesti pikkusen erilainen kumminkin, mutta tämä on mitä mä löysin sota-arkistosta. Ja sitten täällä lähtee, että seuraavalla sivulla ollaan nimenomaan sitten jo siellä Messukylässä ja tuli lisää ilmojokiläisiä. Mennään eteenpäin nopeasti. 22. helmikuuta vimpeliläiset ja tämä porukka on kolman asemalla. 9.3. saakka Vilppulassa. Ja 10.3. on mennyt täältä Jäikämyyden rekikyydillä Viitaharjun johtamana Ruovedelle. Ja tilanne laskevedellä oli aika paha. Siellä oli, ne oli alakynnessä siellä ja siellä on punakaartilaisia ja venäläisiä joukkoja oli hyökkäämässä aika paljon siellä. Ja Jalmarsson kirjassaan on kertonut tästä tilanteesta. Eli siellä on etelästä hyökännyt punaiset joukot. Hyvinkään päätti komentajana Juho Eslin, jota tuki turkulaisia ja pietarilaisia, noin 900 miestä aseistuksena konekivääreitä ja tykkää. Jalmarsson kertoo lyhyesti. Vaskiveden kylässä on 10 taloa. Tyrkön taloja pääosin siinä tien kahden puolen, kun tullaan Virtain suunnasta siinä. Mä oon käynyt, itseään on kiinnostanut niin paljon, että mä oon käynyt siellä niin kuin kävellä ja katsomassa niitä paikkoja näiden taistelukuvausten perusteella. Ja ne, siinä on vanhoja taloja, ne löytyy edelleen sieltä. Ja siellä on järviä, kukkuloita ja niin päin pois. Elikkä siinä on tämä Väyriläisten kunnia, se vanha koulu on edelleen olemassa siinä, mistä taistelukuvauksessa kerrotaan. Ja sitten Väyrin sotakoulun muistomerkki on ihan siinä ytimessä. Ja tässä näkyykin nämä talot. Tuolta tullaan Virtain suunnasta. Koulu on tuossa ja sitten on nämä, tämä peltokannas tästä näin. Ja tässä ne pojat on ollut. Ja joo, siellähän on mielenkiintoisia, mitä se kello on, talituskello on muuten tällä hetkellä. Päähyysiittely. Joo, tässä me skipataan niitä tässä, tarinoita sieltä riittää. Eli ne kävi siellä kovan taistelun ja lyhyesti voisin tuossa sanoa, että siellä rintamalla niin
maski vedellä, tuota, niin siellä kun joutuu makoilemaan siellä, niin lumihangissa pitkät ajat niin päin pois. Ne kastuu siellä. Alaikilla ennen kertoo siitä, kuinka hän keuhkokulmi on lähes uusiutumassa, että vaatteet märkänä ja niin päin pois. Täällä Eemeli Kataja saa pilustuu täällä ja paluu matkallaan takaisin Mannisin, eli Vilppulan rintamalle, niin mies ei pääsekään perille, vaan Ruovedeltä viedään Keuruun sotilassairaan, missä Eemeli kuolee keuhkokulmiseen viikunta 23. Että näin kävi miehenä. Ja tässä kerrotaan tästä, sitten ollaan palattu takaisin tänne Mannisiin, eli tänne Pyyhkiömaisemille ja Väärinmäen taisteluun. Eli ne on tullut Kotalahteen, tai Enolahteen, Kotalahteen ja täältä tänne, Mannisen hienon tilan, missä ne on sitten yöpynyt ja niin päin pois. Mutta ei ehtinyt kauan siellä olla, kun tilanne pahenee. Meidän yhdistyksen reissuhan on käyty siellä Mannisen tilan alueella, että suosittelen tämmöistä työtä matkailua, niin pääsee tutustumaan. Paikan päälle. Mutta sitten vielä tästä, niin kun tämä suksijoukkue, Alahekkilä Einarin mukaan, ne teki määräyksestä tiedusteluretken, että ne on käynyt aika hiihtämällä, aika pitkällä siinä Vaskivedellä ollessaan, niin tiedusteluretkellä siellä, että ne on hiihtänyt aika pitkälle sieltä ja tullut takaisin. Ja tästä löytyy niin kun suomalaisten vapaussoturien kertomus ja sitten tämä punakaarti rintamalla. Siellä on, ne on kirjoittanut, että ne pätee hyvin keskenään sitten, jos niitä vertailee, niin tosi hyvin niin pääsee käsitykseen, mikä se on. Siellä on ammuttu tykistölle aika raata rajusti ja niin päin pois. Ja siellä Vimpelin suojeluskuntalaiset valtas erään kivään, konekiväärin sieltä sieltä järven jäällä. Ja tässä on Einarin hyvä kertomus, vielä palataan sinne Paskivedelle. Eversti Halmarsson antoi komppaniamme päällikölle Viitaharjulle perääntymiskäskyn, ja tätä käskyä viemään hän käski Eemeli Lakasen Vimpelistä. Viitaharju ei kuitenkaan lähtenyt, eikä päästänyt myöskään Lakasta lähtenyt. Viitaharju totesi, en mä lähde tästä mihinkään, ettekä tekään lähde. Ja siihen oli tyytyminen. Ja Einari sanoi, että vertaa Hjalmarssonin omaan kertomukseen tästä. Se on se pitänyt sitä vähän, mutta ihan niin kuin Viitaharjun härkäpäinen päätös, että sieltä ei peräännytä mihinkään, vaan linjan pidetään, niin se pelasti sen tilanteen sieltä. Näin. Sitten ollaan Mannisilla. Siellä ankaraa tulitusta tulee tähän Seppälän niemeen ja sitten ja tälle koko alueelle. Linjat on tässä näin. Tässä tämä vanha tie, tämä kartta on vuodelta 20 ja jotakin. Eli nykyinen tie on vähän muuttunut linjaus siinä, mutta siinä on se muistomerkki tuossa olemassa. Ja siellähän Väärinmäen taistelussa, eli 15.3. ne on ollut vimpeliläisten itsekertoman mukaan ollut linjassa tämän tien pohjoispuolella vuorilla, niin kuin ne kuvailee näitä vähän korkeampia kohtia. Ja koko porukka on sijoitettu Enolahden ja tämän Mannisen välillä. Siellä on ollut mies tai kaksi noin 25 metrin välein, se on aikamoinen mettäaussi. Ja siitähän on paljon kirjoitettu se ensimmäinen hyökkäys, eli tässä Pyyhkiön torppa ja tässä mäellä. Siinä on otettu kovasti yhteen. Ja siinä on lähes rintaman murtunut, mutta sitten ne on järjestänyt joukot uudelleen ja on tullut toinen hyökkäys vimpeliläisten mukaan. Siinä on pantu pistimet kiinni ja käsikranaatteja käytetty ja niin päin pois.
Tästä Vapaussoturin lehdessä on ollut myös useita kertomuksia, että se kyllä, niin kuin ne menee aika lailla yhteen näiden vimpeliläisten miesten kanssa. Tuossa on tuo järvi, mikä jäälle, Vartanjärven jäälle, tämmöinen paikallinen nuori poika, joka on kertonut jälkeenpäin, että mihin suurin osa näistä punaseista ne ammuttiin sitten kun ne hyökkäs siellä. Siellä on ollut paljon yksikkö vastassa. Osaatko sanoa, missä kohtaa tämä vimpeliläisten joukkuejohtaja Himander haudattu? Joo, tässä on. Lehtola Ilamari tuli uudeksi joukkuejohtajaksi. Täällä se on tapahtunut. Joo, tässä on tuon kertomus. Tässä on Erin Tammisen kertomus. Se puhutaan semmoisesta isosta kivestä siellä. Pitäisi oikeastaan mennä joku kevät tai sitten syksy myöhään, niin katsoa sitä, että mistä se sieltä löytyy. Mutta sen tarkemmin sitä ei osuta sanoa. Elikkä Hermin Tamminen kertoo. Eräs on huomattoman vihollisen hyökkäys sattui komppaniamme lohkolle Mannisen ja Kotolahden välillä olevan Pyyhkiön torpan kahta puolen. Vihollinen yritti eräänä aukean muistaakseni järven ylitystä ja yritti saartaa meidän oikean sivustan. Komppanian päällikkö Viitaharju kiireessä sai komppaniansa kokoon noin 100 miestä ja vai meidät kiireesti uhatulle paikalle. Levittäydymme ketjuun kyseisen torpan, eli Pyyhkiön torpan, tuo mainitaan tuossa. Mitä sitä ei enää kyllä sieltä löytynyt, sen verran mä tiedän, mä kävin siinä. Eli 100 miestä vei meidät kiireesti uhatulle paikalle, levittäydymme ketjuun torpan kahta puolen ja etenimme vihollista vastaan noin 200 metriä eräisen metsäisen mäen harjanteen. Täällä syntyi ankara ammunta, joka kesti myöhään iltaan. Se ryhmä, johon minä kuuluin, pääsi pienen kallion harjanteelle, josta oli hyvä ampumalla, noin 75 metrin päin. Ammunta ja melu oli korvia sähkö. Johtajat huusivat ja miehet neuvoivat toisilleen, missä puskossa on vihollisia. Kumeat käsikranaattiräjähdykset kisäsivät tunnelmaan. Ei se, niin kuin sanotaan, että paikka ei tärkeimmin määrity. Se on se iso kivi, mistä puhutaan, minkä kahden puolen on ammuttu. Ja sitten Tamminen ampui metsonkin koppelonkin siinä samassa paikassa. Tämä näin kertoo tästä tilanteesta. Onkos noin mitäs tässä? Joo. Elikkä tässä sitten vielä tämä viimeinen, eli kun aamu valkeni taistelun jälkeen, kokoontui komppania, kaikki oli rauhallista. Me marssimme äskeiselle taistelupaikalle ja aloin etsiä kaatuneita. Se tapahtui rauhassa, sillä vihollinen oli yön kuluessa ottanut jalan alle ja perääntynyt korkeakoskoon. Komppaniamme tappiot olivat melkoiset. Kaatuneita kannettiin taistelupaikalta 12. Suurimman tappion kärsi Ylijärven suojeluskunta, joka menetti yksi kaatuneena 9-10 miestä. He olivat joutuneet hyökkäämään punaisten konekivääriä vastaan aukeassa maastossa, ja siksi oli tappio raskas. Meidän Joeli Kannonen ampui 1-5 miestä. Hän näytti osoittajan ja osoitti vielä paikankin, mihin hän ampui, kun menimme katsomaan. Siellä oli verinen mies maassa, joka oli viety jo pois. Lisäksi ampui Tamminen yhden koppelon, joka kesken taistelun tuli näkyville. Niin päin pois. Eli hyvin raaka tämmöinen armoton taistelu. Täältä lähdetään liikkeelle sitten. Tästä riittäisi vaikka kuinka paljon. Ja tässä on valokuva, tämä muistomerkki, väärimmäinen taistelun muistomerkin pystyttämistilaisuudesta 17.6.34. Ja taistelun vuosipäivää vietetään nykylämpö 15.3. mihin niin härmäläiset ansiokkaasti käyvät muistamassa. Mutta toisin kyllä, että Vimpelinkin miehet siellä, koska ne ovat olleet pystyttämässä tätä patsasta. Eli siinä on nämä Pohjanmaan vapaussoturit yhdessä kasanneet tämän
komentaa. Oliko tämä tapaus just niin kuin Vimpelin miesvuoro kutsuttiin laulamaan? Kyllä, siinä on nähtävissä. Mä tunnistutin tätä tästä valokuvasta noilla vanhemmilla miehillä sen aikana, niin siinä on Rauhalan Eino, Pajalan Martti ja Lehtolan Jalmari, Osalla ja Mäkisin Urho siellä ja Mäkisin miehiä. Ja näitä, en nyt muista ulkoa, mutta se on nimenomaan Vimpelin mieskuoro, missä oli paljon suojeluskuntalaisia. Ne on laulaa tässä tilaisuudessa. Siinä on siitä tuosta. Niin. Ja sitten vähän myöhemmin otettu kuva, siinä on vimpeliläisiä. Siinä on Viitaharjun Kaarto, komppanian päällikkö. Tässä näyttäisi olevan Latvalan tuo Valde, Rauhala Eino. Sitten kaikkia näin tuli. Siellä on mahdollista Kangas Eemeli, Virtalan Einari ja sitten olisiko Otto tuossa maan. Siinä ovat käynnissä tuota niin muistumeen. Mennään eteenpäin. Eli lyhyesti 18.3. Manninen, missä miehet vielä oli 19.3. lähdetään etenemään kohti Tamperetta. 22.3. ollaan tuota niin Kangasalla. 23. päivä ollaan tuota niin Tampereen kupeessa. Eli tämä viimeinen vaihe Tampereen valtaus. Ja tässä on tämä kartta sitten, niin kuin sanotaan. Tämä oli oikein mielenkiintoinen katsoa kertomuksia ja viedä se kartalle. Niin kuin sanotaan, tässä on niin kuin messukylä tässä olemassa. Ne on lähestynyt täältä Vehmaisista ja mainitaan sitten Haiharan kartanolla ja sitten tämä torppa tuossa kanssa. Elikkä Nordesvenin pataljoon oli Viitarinharjun komppania oli jäänyt Korkeakoskelle, mistä ne lähti sitten eteenpäin. Ja ne on ollut Korkeakoskella hetken aikaa, katsotaan tästä. Ja tässä ne kertoo, eli Vehmaisissa oli juuri taisteltu, eli ne on päässyt, siellä on ollut hurjan näköistä siellä pellolla. Joo, eli kolme aikaan silloin yöllä on päässyt tähän Haiharan kartanolle. Ja sieltä sitten siellä ovat olleet jääneet sinne odottamaan. Hankion torppa on tämä paikka, mikä tässä on näin. Se mainitaan monen miehen ja lappijärveläisten niiden omassa, eli tässä tämän komppanian, niin kuin tässä kertomuksessa Haiharan torppa. Ja tästä ne lähtee Messukylään kohti vyöryttää. Hankion torppa rautatien vasemmalla puolella 200 metriä oikealla olevasta metsästä. Noin 1,5 kilometriä Messukylän kirkosta. Näillä tienoilla oli komppanian vuorokauden ketjussa alituisen kivääri- ja konekivääritulen omaisena. Joulisella oli kuularuiskuja eri puolilla. Ja sitten seuraavan päivänä 24.3. illalla aloitimme etenemisen Messukylän harjoitteen suunnasta, mutta se oli hyvin vaikea. Iltapäivän menossa olimme vasta saavuttaneet radan ja Messukylän, eli tämä missä se menee tuosta niin Messukylän poikki, niin tämän tasan niin kuin tässä. Harjoitteen suunnassa. Hyökkäyksessä oli oikealla Ylistaron 10. komppania, hommijoukkoita ja vasemmalla radan puolella Viitaharjun komppania, eli Viitaharju porukoinen, missä oli sitten vielä loput vimpeliläiset, niin ketä oli niin tuossa kohdassa. Ja hyökättiin eteenpäin.
Ja lapolaiset oli jo päässyt tuota, niin siitä sinne Ratinan niemään. Ja tässä 25.3. niin kuin sanotaan, Salmela, kun sä kysyit tästä Hemingin jutusta, niin tässä mainitaan, että vasta silloin ensimmäiset jääkäripataljoonat saapuivat rintamalle. Eli Hemminki oli täällä myös tässä. Joo, sen mä tiedän. Joo. No ennen, tämä virallinen on sitten ennen. Joo, kyllä. Joo. Joo, mutta samassa paikassa. Vaihdetaan karttaa, kun tästä loppuu. Messukylä oli oma tuota, niin, kaupunki ja, tai lääni, tai oma tuota, niin, osansa kaupunkia, että se ei vielä ollut Tampereetta niin sanotusti. Ja tässä tullaan nyt sitten siihen eri kartalle on pakko mennä. Eli tästä puhutaan tästä joen Kuron luomista. Tästä me on lähtenyt. Ja täällä on järven sivun koulu, kävin sitä katsoin tuossa viime viikolla. Se vanha koulu, missä, tuota, mikä on nyt etappi. Ja siellä oli niin kuin komppanian huoltopaikka, mistä ne ryntäsi sitten tuota, niin, tänne tuota, niin eteenpäin. Ja tässähän tapahtuu vimpeliläisille, tuota, niin tulee tappioita. Mutta se tuota niin tuota Messukylän rinteillä 28.3. kaatui Kalvankankaalla Tampereen edustalla varaväätäli Väinö Antila, eli siinä tapahtui Väinön kaatuminen. Tässä tarkkaa paikkaa ei selviä. Ja sitten siellä menee Lakasen tuo, tuota niin, Lakasen Eemeli ja Lehtolan Jalmari tässä jossakin hiekkakulman tuntumassa, että ne menee, Jalmarilta menee jalkaisin. Elikkä ihan tässä Tampereen kaupungin kupeessa. Näistä kartoista ei ikään kuin selviä se hiekkakulma, koska se olisi mielenkiintoinen, vaikka sitä enää tietenkään siellä ole, mutta tuota niin, että tältä se näyttää. Ja jos Tampereella liikutte, niin nämä on nämä paikat. Jos ei ole muutakaan tekemistä olemassa. Missä se kohtaa se hautausmaa siinä? No se on tässä, niin kuin näkyy. Nyt ollaan eri kartalla jo taas. Niin, tuota, niin, tässä on tämä iso Kalevankankaan hautaus. Ja siinä on komia. Joo, kyllä. Ja tässä on tuota, niin, rautatieasema. Ja täältä ne eteni sitten, kun ne tuota, niin, päästään asemalle. Tämä on aika vähän. Tai oikeastaan ei mitään juuri kerrota. Missään kertomuksessa ja sitten tuota niin tänne, missä ne 5.4. on jo täällä tuota niin, tuolla tuota niin, Näsilinnassa, mistä ne sanoi, että siellä oli kaameen näky siellä. Tuota, sanoitko sä äsken, että täällä on Mari Lehtola haavoittuvasta tuolla Kalevankankaan? Kyllä. Mulla on sitten itsellä näissä kirjoituksissa varmaan väärin, kun minä sanoin, että Hymanderin jälkeen tuli Jalmari Lehtola vimpeläisten joukkuejohtajaksi. Sitten tuli tämä Hakasen video, joka oli, se oli tosi nuori video, mutta se on ollutkin täytynyt, se Hakanen kaatui Messukylässä ja oli vimpeläisten joukkuejohtaja, 17-vuotias, tuota, niin se olikin se ehkä näin päin, että sitten se Hymanderin jälkeen tuli tämä Viljo Lakanen. Ja sitten se Viljo Lakasen kaatumisen jälkeen tuli Jalmari Lehtola, ja se täytyy olla näin päin. Joo, sehän on... Kuka tuli sitten vimpeläisten joukkuejohtaja? Ei siitä oikein kerrota mitään. Ei siitä kerrota mitään. Joo, minäkään en ole sitä... Joo, eli voi ihan kertoa sen, että tämä Viljo Lakanen kaatuu täällä kanssa. Niin kuin työllä, jossa se tiedustelu retkellä. Siitä on aika karu kuvaus, niin miten se nyt oli. Ja sitten tuo Antila tai jääkäri Antila, niin häneltä varastetaan kaikki niin rahat tai kaikki viedään, että tuota, niin sitä kysellään paljon jälkeenpäin. Tämä Viljo Lakanen oli jäänyt, tuota, niin, se oli tosiaan tiedustelu jonkunlaisen joukkuejohtaja, mutta se oli tiedustelijana siellä jäänyt sitten joku kuolleena tai tuota, niin, kaatuneena punaisten käsiin ja ne oli silikonut sen pahasti. Sitten minä tiedän meidän suhu näin, että kun se oli tuotu sitten kotiin, niin se oli tosi pahasti ollut silvottuna ja minun isoisä oli laittanut se arkkuun ja mä tiedän ihan tarkkaan minkälainen tilanne oli ollut punaisten kohdalla sitä tosi kaltoin. Se oli joukkuejohtaja, se oli merkit, kaikki tietenkin ne tiesi sen.
Nuori poika, alle 18. Joo. Siellä mainitaan nimenomaan tämä Veljo Lakasen kaatuminen ja Albert Peltola ja Kalle Hyytinen. Ja samassa kahakassa kaatui myös ruotsinmaalainen esikuntaupseeri Heiterskjöld, mistä on mainittu. Eli nämä upseerimän kaatumapaikka merkataan tai kerrotaan tosi tarkoja, missä se oli panssarijuna, mikä ampui umpinähkää, että ne kaatui siellä sitten. Tuota, niin näin siinä vähän niin kuin vihjataan, mutta vähän vaikea juttu se on. Siellä tapahtuu monenlaista juttua tässä näin. Ja siinä on viimeinen kuva sitten, mikä on otettu siinä Tampereella valtauksen jälkeen kirkon portailla. Siinä on varmaan kaappo, ja olisiko tuossa tuo Haverin Toivo, ja sitten näitä Lappeenrannan tätä Sarkkila ja ketä tässä vielä, ja on siellä jokunen vinterilainen vielä mukana. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen juttu tässä, niin kuin sanotaan, tuli määräys, että alaikäiset on, on käskettävä poirintamalta. Niin tässä on tämä suojeluskuntapiirin käsky, niin kuin, tuota, niin, että kaikkien pitää huolehtia siitä, että alaikäiset otetaan pois rintamalta. Ja tässä tämä vimpeliläisten lista sitten, eli niin kuin mitä alahetkellä Inveri kertoo, että se oli suurin osa vimpelin, koska ne oli alaikäisenä siellä. Niin tuota, tulivat pois rintamalta, paitsi Virtala Otto, Toivo Pajala, Nikolai Sänkiaho ja Toivo Haveri. Näistä kerrotaan, että ei vielä, että tiedetään, että haluavatko jatkaa. Sitten mennään lyhyesti Viipurin valtaukseen. Tämä oikein näy tässä kunnolla. Mulla oli täällä etapit, mitä kautta niin meni. Tästä Suomen poikki tuota, Elisenvaaraan ja tänne. Tuota, eli lähtivät Tampereelta. Muodostettiin se uusi niin kuin vanha rykmenttinä, missä oli enää sitten vaan vähän vimpeliläisiä mukana. Ja, eli viimeisenä tehtävänä Viipurin valtaus. No tässä näkyy tässä kuvassa paremmin. Lähtivät 22. päivä 4. Tampereelta, Jyväskylässä 23. päivä. Sitten Savonlinna, Elisenvaara, Hiitola. Ja sieltä koukkaavat, niin kuin sanoin, että se oli tosi pitkä marssi tänne Viipurin itäpuolelle, pitkin sieltä kyliä ja näitä teitä. Osalla oli tosi huonot varusteet ja osalla annettiin englantilaisia sotilaskenkiä, mitkä oli tuliteriä, niin eihän ne tietenkään marssilla toiminut, mutta niillä oli jalat rikki tänne päänsä. Eli tullaan Heinijoelle tänne tuota niin... Heinijoki ja Kämärän asema, ja nyt ja sitten täällä ollaan jo Liimatan hovi täällä radan varressa, eli hyvin lähellä Viipuria. Täällä näin. Täällä tapahtuu keskittäminen ja ryhmitys. Täältä näemme Riitarion komppania suuntana Tiiliruukki, ketä siinä on porukassa. Niin lähtökynnys on tuossa tuota niin, taistelukuvauksen mukaan tämän Lahden, tuota niin, Lahden tuota niin, paikkeilla. Eli matkamme päämäärä oli Liimatan hovi. Se on tuossa noin Liimasta löytyy kartalta, joka on muutaman kilometrin päässä Viiparista. Ja hyökkäys alkaa 28. päivä. Heti tykki tulee vaan vaiettua. Elikkä siinä ne makailee Lahden rantaniitylle ja ottaa käskyjä. Sitten ne rakentaa semmoisista riuista tuota niin semmoisen polkusillan tuon Lahden yli ja etenevät tuolta niin Viipurin kaupunkiin. Ja kertovat lyhyesti. Viipurin esikaupungin torilla hyökkäysalto on jaettu kahtia. Toisen osan mennessä Talikkalan hautausmaata ja sen ympäristöä valtaavaa. Rykmenttinen päällikkö Ekström ja pataljonan päällikkö Nordersvan olivat aluksi Tiiliruukin mäellä. Linden kolikkoin mäellä. Härmäläinen jääkärilukunti Viitaharju meni poikineen Talikkalan ja Rojuvoin puolelle. Mä en ihan löytänyt
kaupungista niitä paikkoja, eli ne on mennyt tosta kumminkin. Sen tarkemmin en pystynyt tuota määrittämään. Siellä kaatui vimpeliläisistä sitten vapaaehtoja, jotka oli kutsunnan kautta vapaaehtoisena. Harvo Vierasjoki, ainoa kaatumus siellä. Mutta tässä on sitten esitys rupeaa päättynyt kohtapuoleen. Lakaisen tekemä luettelu haluttuneista ja kaatuneista. Sieltä ei ihan pidä, niitä on aika lievästi haluttuneita aika paljon, mutta siellä mainitaan talonpoika Emil Kataja. Kuoli sairaalassa rintamalla saamassa kuumeista. Edvard Peltola Messukylässä. Räätäli Vilju Lakanen, joukkuepäällikkö Messukylässä samana päivänä. Talonpoika jääkäri Väinö Ankela, 28. päivä. Oskari Pajala, Lempäälän rintamalla, sotavallan kartanolla ja niin päin pois. Siellä oli kova ottelu, siellä kaatui Oskari ja itsellisen poika Arvo Vierissä. Tämä esitys oli pääasiassa tämän suurimman joukon mukana, eli Etelä-Pohjanmaan ensimmäisen komppanian mukana. Siellähän oli niin kuin totta kai, että Jääkärin rykmentissä oli Hemminki, Pajala ja sitten Lakasen Helke Karjalan rintamalla ja Kaski, Jalmari Kaski myös, että nämä jääkärit oli kaikki, ketä tuli pääjoukon mukana. Niin, Helke Lakanen ja tämä Jalmari Kaski oli Kajaanin sissirykmentissä mukana. Ne oli vähän eri puolella, mutta muut oli kyllä sitten pääosin tässä Tampereen valtauksessa. Ja niin, kiitos. Pikkusen mä näyttäisin tuosta vielä niitä tilastoja, jotka kiinnostaa. Niin kuin Vimpelin suojeluskunnasta, niin mä sanoin, että mä oon kammannut sitä aika paljon, niin päädyin tekemään sitten tämmöisen Excel-taulukon. Niin kuin jäsenmäärä. Tämä on pikkusen pienemmäksi tuossa. Niin kun sanotaan virallisista aineistosta, tässä näkyy niin kun jäsenmäärän kehitys 17, se on ollut noin 60 miestä. 18, se on tuolla alla työmättä. 18, 150 löytyy suojeluskuntalaisia. Ja sitten 20-luvulle tullaan, jäsenmäärä on ollut tuossa noin reilu 100. Nämä perustuvat virallisiin aineistoihin ja tämmöisiin lähteisiin, mistä nämä on tullut. Silloin niillä on helppoa, kun pitänyt kannata aika paljon. Sitten tullaan 20-luvun lopulle, 30-luvun alkuun. Siinä tapahtuu pieni romahdus, mutta se on tapahtunut vähän joka paikassa. Mutta sitten siinä näkyy 20-luvulla ollut huono rahatilanne ja kaikki. Ja niin päin pois. Se on vaikuttanut, että se on joka vuosi ollut vähän erilainen ja siihen on liittynyt niin kuin suojeluskunnan jäsenmäärään sitten, että kuinka paljon ne on voinut ottaa. Se ei ole ollut mikään vakio, että se on noin paljon, vaan siihen on liittynyt varusteet ja kiväärit ja kaikki tämmöiset, että on pitänyt olla varusteita, mitä jakaa. Se on siellä niin kuin yhtenä juttuna. 30-luvun alussa pikku heilahdus, varmaan Mäntsälä ja nämä poliittiset erimielisyydet on vaikuttanut, mutta ei siinä suurta heilahdusta ole tapahtunut. Sitten tämä violetti palkki tässä on Vimpelin sotilaspoikien palkki. Taso on niin kuin sanotaan, että miten se lähti kehittymään. Se on ollut aika pieni osasto, mutta sitten on merkille pantavaa tämä, kun tullaan sotavuosiin. 39 ja 40-luvun, niin sanotaan, että se on noussut 39. On ollut 20 poikaa, 40, 80 jo, 41, 93, 42 vuonna, 136 poikaa, 43, 136 ja sitten 44 viimeisenä vuonna, mikä oli sitten, ei ollutkaan toiminnallisesti mikään
täysin uusi, niin 102 poika. Tuota, niin Vimpelin sotilaspojassa. Se siitä. Kiitoksia, että jatkoitte.